Eli kiitoksia kutsusta, kiitoksia Tampereen yliopistolle ja Intoseinäjoelle ja Seinäjoen kaupungille ja kaikille teille, jotka olette täällä paikan päällä. Ja minä siis tässä olen tämän kutsun saanut siinä ominaisuudessa, että olen viime kesäkuusta asti valmistellut tätä aineistoa Aallon sarjan maailmanperintökohde hakemusta varten. Ja olen arkkitehti ja tätä ennen sitten Aallon töiden kanssa ollut tekemisissä ja myös muiden modernin arkkitehtuurin kohteiden kanssa niin kuin ihan arkkitehtisuunnittelun ja restaurointisuunnittelun puitteissa. Ja sitten toisaalta tuntiopettajana Aalto-yliopistossa toimin. Ja näiltä pohjilta nyt sitten olen valmistellut teille tämmöisen esityksen, joka ei mene ihan niin kauas ulos, vaan enemmänkin katsoo tänne Seinäjokeen päin. Tommi Lindin esityksestä jäi puuttumaan Englannin kuningatar, joka siis nykyinen kuningatar, hänen iso isänsä P. Morton Shand on ollut innokas Aallon promoottori myös ja kirjoittanut paljon. Ne oli myös hyvä ystävä Aallon kanssa. Sä voit lisätä sen listaan. Philip Morton Shand. Philip Morton Shand, joo. Architectural Reviewsta löytyy tekstejä 30-luvulta. No niin, mutta tämä oli tämmöinen sivupolku. En voi malttaa olla tätä mainitsematta. Ja Aalto-arkkitehtuuria on nyt tämänhetkinen työnimi tälle maailmanperintöesitys. Ehdotukselle. Ja tämä nimi on kehittynyt ehkä tämmöisen nimenomaan suunnittelijakunnan moninaisuuden mukaan ottamiseksi, mutta myös siksi, että ei takerruta ehkä sanoihin, kuten humanismi, joka nyt oli siinä aiemmassa aie-esityksessä vielä otsikossa. Tätä Aalto-arkkitehtuuria ehdottaa maailmanperintökohteeksi Suomi ja maailmanperintökohteet nyt sitten sinne luetteloon päästöään, niin niitä vaalitaan jälkipolville ja niiden suojelu ja säilyttäminen on sen jälkeen koko ihmiskunnan vastuulla. Eli tästä ei mistään pienistä asioista ole kysymys. Tätä sarjaehdotusta on Museovirastossa valmistettu vuodesta 2022, mutta sitä ennen tietysti sitä aie-esitystä on jo valmisteltu samojen asiantuntijoiden toimesta vuodesta varmaan 2019. Silloin oli tämmöinen kansallinen kysely, jonka perusteella nyt sitten valikoitiin tämä Aalto-kohde eteenpäin vietäväksi. Yhdessä sitten Norppa Saariston kanssa ovat tällä hetkellä valmistelussa. Eli Alvar Aalto kilpailee melko söpöjen otusten kanssa myös. Se on toki luontokohde, että tämä kilpailu ei siinä mielessä kohdistu, kun taas Aalto valmistellaan modernin arkkitehtuurin kohteena. Tätä aineistoa kootaan Museovirastossa, mutta ei tietenkään pelkästään. Tämän tyyppistä asiaa ei voi kukaan tehdä yksin eikä edes kaksi, vaan tässä on mukana asiantuntijat, mutta myöskin täytyy painottaa sitä, että omistajat, käyttäjät ja viranomaiset ja kaupunkien edustajat tarvitaan tähän touhun mukaan. Ja nyt olemmekin etenemässä sellaiseen vaiheeseen, jossa teitä kaikkia tarvitaan. Mutta tärkeinä asiantuntijoina tässä on jo ennen minua olleet mukana Alvar Aalto-säätiö ja Ikonmusta Suomi ry Museoviraston edustajien kanssa. Ja näin jatketaan. Tässä on nyt vaan täytyy nostaa tätä modernin arkkitehtuurin asemaa. Vuonna 1967 on Aallon 75-vuotisjuhlan kunniaksi julkaistussa artikkelissa jo todettu, että modernia arkkitehtuuria olisi varjeltava samoin kuin silloin tällöin vanhaa. Ja siitä se on sitten vähitellen lähtenytkin. No, Museovirasto toimii tässä opetus- ja kulttuuriministeriön työrukkasena, koska on kysymys maailmanperintösopimus, eli yleissopimus maailman kulttuuri- ja luonnonperinnön suojelemiseksi on Suomessa opetus- ja kulttuuriministeriön vastuulla ja Museovirasto on sen toteuttava osapuoli. Tämä on vuodesta 1972 ollut olemassa tämä sopimus ja Suomi on ratifioinut sen vuonna 1987. Niin ensimmäiset maailmanperintökohteet täällä on vuodelta 1991. Ja tässä nyt maailmanperintöehdotusvalmistelu on projekti, jossa pyritään moneen hyvään asiaan. Tässä on ensinnäkin kulttuuriperinnön merkitysten tunnistamisen lisäksi sanottaminen ja vaaliminen. Tämmöinen yhteisen muistin ja identiteetin vahvistaminen. Eli kommunikaatiota monella tavalla tarvitaan. Ja se onkin tuossa toisena tämä osallisten yhteistyö ja vuorovaikutuksen lisääminen. Ja viestintä on semmoinen, jota on painottaneet nykyiset maailmanperintökohteet kovasti. Ja jota myöskin tämän ehdotusaineiston laatimisessa vaaditaan, jotta me tunnistetaan ne tärkeimmät asiat. Ja osataan tarkentaa voimamme siihen, mikä on olennaista.
ja sitten toisaalta, jotta kaikki voi olla siinä perustellusti mukana mahdollisimman varhaisesta vaiheesta. Ja tässä samalla nyt tulee tuotetuksi tietoa ja sitä kootaan ja sitä jaetaan, eli tutkimme taustoja, selvitämme arvoja, mutta myöskin sitten selvitetään niitä perusteita, jolla voidaan määritellä se, mikä on arvokasta. Tässä samalla tulee myös kehitettyä tämän suojelun lisäksi niin hoidon ja hallinnan malleja, eli se käyttö ja käytön tuomat vaatimukset suhteessa siihen, että mitkä on kohteen tärkeimmät arvot ja miten nämä saadaan pelaamaan yhteen. Eli tässä joudutaan tekemään kompromisseja monella tavalla ja tasolla. Ja samalla sitten nykyään edellytetään Unescokin toimesta, että kaikissa toimissa on erittäin tarkkaan huolehdittu kestävyyden ja yhdenvertaisuuden ja huomioimisesta, esteettömyydestä. Ja sitten toisaalta tässä edellytetään myös suurta rehellisyyttä niin, että riskit ja haasteet tunnistetaan ja nimetään jo tässä ehdotusvaiheessa. No, tässä on nyt kuva siitä porukasta, jotka muun muassa on olleet tämänkin kaupunkikeskussuunnittelun takana. Eli tässä ei ole yhden eikä kahden ihmisen työstä kyse, vaan aika monen. Ja tässä on tietysti vasta arkkitehtitoimiston työläisiä. Lisäksi on tietysti olleet muut asiantuntijat ja kohteiden toteutusta edesauttavat tahot. No, maailmanperintökohteiden tai tämän kohdehakemuksen valmistelussa odotetaan myös tämmöisiä mitattavia vaikutuksia. Ensimmäisenä ehkä ja itsestäänselvänä on se, että maailmanperintökohteiden määrä voi kasvaa. Se kasvaa merkittävästi, koska tällä hetkellä niitä on 7 ja jos tämä aaltokohde hyväksytään, se on toki yksi kohde, mutta sisältää aika monta elementtiä. No, vuorovaikutus kasvaa. Sitten on tämmöisiä paikallistalouden kasvua ja hyötyjä, joita on mitattu nykyisessä Suomen maailmanperintökohteissa ja myös toki muualla maailmalla. Mutta tämän Suomen ehkä täällä relevantin datan mukaan, niin esimerkiksi Suomenlinnassa on 1 000 000 kävijän raja jo rikkoutunut ja siellä tosiaan taistellaan tämän kestävyyden ja kulumisen kanssa. Mutta sitten myöskin näissä, niin kun, jos ajattelee vaikkapa Struven-ketjun pisteitä, jotka on käytännössä kolikon kokoinen reikä kalliossa, niin Oravivuoren pisteelläkin on käynyt 4 000 kävijää vuonna 2018 mittauksen mukaan. Eli tässä on aika laaja skaala kohteista riippuen, ja se tulee myöskin tämän Aallon sarjan kohteiden osalta olemaan laaja. Kohteet on hyvin erilaisia, eikä niiden tarvitse olla samalla volyymilla myöskään matkailun osallisia. No, tässä on myöskin Verlassa laskettu tämmöinen paikallistalouden vaikutuksia. Esimerkiksi yöpymisten osalta niin 2018 on laskettu, että se vastaa noin 2,4 miljoonaa euroa, eli noin 24 henkilötyövuotta. Ja tästä on tarkempaa tietoa Suomen maailmanperintökohteiden yhdistyksen sivuilla, ja ne on teettänyt tämän tutkimuksen. Ja tätä tutkimusta ja selvitystä jatketaan säännöllisesti niin, että olisiko ne 3 vuoden välein tehdään nämä kyselyt, ja siitä saadaan nyt sitten pidemmällä tähtäimellä aika uskottavaa dataa. No, sitten on myöskin näitä koulutusohjelmia. Mainittiin Aaltokoulut, mutta esimerkiksi Petäjävedellä on myös kehitetty tämmöistä AMK-koulutusohjelmaa maailmanperintökasvatuksessa, josta en nyt tiedä, että onko siitä vielä toteutusta tehty, mutta suunnitelma on aika pitkällä. Ja tässä nyt sitten kaikki ne tahot, jotka tähän osallistuu, niin kiinteistön omistajat, käyttäjät, yrittäjät ja asukkaat voi tarkistaa myös omia tavoitteitaan näiden mittareiden mukaan. Kuvassa valmistuva Lakeuden ristin kirkko vuonna 60. Ja tässäkin on tietyllä tavalla, puhuttiin siitä melko suureellisesta hankkeesta, niin kyllä tämä 1200 henkeä vetävä kirkko on jo silloin tehnyt vaikutuksen. Ja torni on myös ollut, aika viime metreillä päätettiin, että torniin pääsee myös yleisö. Eli tässä on nähty tämmöisiä niin kuin myös kirkon ulkopuolisten tavoitteiden täyttymisen mahdollisuus, eikä ole väheksytty sitä. No, tässä Aalto-arkkitehtuuria esityksessä niin edellytetään, että se täyttää maailmanperintökriteerin ja riittää, että se täyttää yhden. Niitä on toki useampiakin. Ja tässä on valittu kriteeriksi se, että kohde on merkittävästi vaikuttanut ajassaan tai kulttuuriympäristössään arkkitehtuurin, tekniikan, kaupunkisuunnittelun tai maisemasuunnittelun kehitykseen.
Ja tässä tietysti on kyse modernin arkkitehtuurin kohteesta, joka on vaikuttanut maailmanlaajuisesti ja joka on ottanut vaikutteita. Ja tässä tiiviissä kansainvälisessä vuorovaikutuksessa, jota Tommi ansiokkaasti kävi äskeisessä puheenvuorossa läpi, niin siitä on jälkiä sekä julkaisujen muodossa että sitten erilaisia niin kuin kirjeenvaihtoon perustuvia todisteita. Ja sitten on tietysti myös toisen suuntaisia jälkiä siinä, että jälkipolvien arkkitehtuurissa on selviä merkkejä siitä, että Aallon toimiston työt on vaikuttaneet. Ja tähän esitykseen on nyt nostettu 13 kohdetta, joissa on tunnistettu arkkitehtuurin kokeminen antoisimmillaan. Lähtien nyt ihan inhimillisen olemisen ja toiminnan fysiologisista ulottuvuuksista, mutta myöskin psykologisista tarpeista. Ja tässä nyt arkkitehtuuri on monesti kehollinen tuntemus, sitä on hyvin vaikea sanallistaa, ja se on oikeastaan haasteena myös tämmöisen modernin arkkitehtuurin kohteen arvojen tunnistamisessa ja niiden sanottamisessa, koska väistämättä on iso osa-alue, joka tästä kokemuksesta, jota ei ole mahdollista sanottaa. Mutta pyrimme kuvaamaan niitä oivalluksia, joita tämä arkkitehtuuri tuottaa. Ja tässä nyt niin kuin on myös tämä suhde ympäristöön on merkittävässä roolissa Aallon arkkitehtuurissa. Tässä vielä tämmöinen eksoottinen talvikuva Seinäjoen kaupunkikeskuksesta, jossa todetaan, että hallinto- ja kulttuurikeskus muodostaa oman rakennetun maisemansa laajalle lakeudelle. Hallinto- ja kulttuuri- ja uskontokeskus. No, tämän lisäksi, että maailmanperintökriteeri tulee täyttää, niin on myös todettava, että nämä maailmanperintölistalle vietävien kohteiden osalta edellytetään, että ne on hyvin säilyneitä. Käytetään sanaa autenttinen. Ja toisaalta myös, että kohde sisältää kaikki siihen kuuluvat osat, että se on kokonaisuutena ehjä. Ja tässä englanninkielinen sana integriteetti on se termi, jota käytetään. Tämä täytyy myös, tämän arvon säilyminen täytyy osoittaa turvatuksi, ja se säilyminen turvataan kansallisella suojelulla. Ja näistä Aallon sarjan kohteista tällä hetkellä 10 on rakennuslailla suojeltuja, eli niillä on se korkein kansallinen suojelustatus, ja näin on myöskin Seinäjoen kohteella. Eli täällä ei siinä mielessä ole mitään täydennettävää. Kohde on hyvin valmisteltu tähän hakemukseen. No, hallinnan ja hoidon suunnitelma turvaa tämän maailmanperintökohteen erityisarvon myös tulevaisuudessa. Ja se on se kohta, jossa meidän täytyy yhdistää voimamme ja käydä läpi kaikki ne mahdolliset asiat, jotka tämän tunnistetun Seinäjoen kaupunkikeskustan erityisarvon turvaamiseksi täytyy varmistaa. Eli sovitaan, kuka vastaa ja mistäkin. Usein tässä paljon nojataan omistajiin, mutta myöskin käyttäjät ja muut osalliset pääsee mukaan. Maanomistus on tietysti yksi näkökulma tässä myös. Ja tämän erityisen maailmanperintöarvon tulee näissä kohteissa olla havaittavissa sellaisena kuin ne on nykytilassaan. Eli nämä arvot perustuu fyysisiin ominaisuuksiin, joita kohteilla on. Ei puhuta suunnittelusta, ei puhuta suunnitelmista tai luonnoksista, vaan puhutaan siitä rakennetusta kohteesta sellaisena kuin se täällä on havaittavissa tänä päivänä. Toki voidaan todeta, että esimerkiksi Seinäjoen hallintokeskuksessa varmasti on se tunnelma, joka on ollut suunnittelun ja rakentamisen aikaisena tavoitteena, niin se on vielä edelleen aistittavissa. Ja tässä nyt sitten kuvaan Elissä ja Alvar Aalto kotonaan Riihitiellä 50-luvulla hyvässä yhteisymmärryksessä. Tässä nyt yleismaailmallisesta erityisarvosta vielä todetaan, että se on tämän nimeämisen johtotähti, eli kaikki asiat palautuvat lopulta siihen arvoon, joka on määritelty kohteella olevan. Kun tämä erityinen yleismaailmallinen arvo on määritelty, niin lähdetään tutkimaan sitä, että miten rajataan se kohdealue, jolla tämä erityinen arvo on. Ja sen jälkeen pohditaan, että mitä toimenpiteitä sen suojaamiseksi tarvitaan, minkälainen suoja-alue vaaditaan, jotta se erityinen arvo on havaittavissa edelleen.
Ja sitten on vielä semmoinen käsite kuin setting, eli paikka, joka myös on merkittävää näissä kohteissa. Eli tunnistetaan se, että mikä on olennaista tämän paikan, tämän kohteen sijainnissa. Ja tässä nyt tietysti todetaan myös, että tämän kohteen tulee sisältää kaikki ne elementit, jotka ilmaisevat sen yleismaailmallista arvoa. Tästä ehkä esimerkkinä on vaikkapa Paimien parantolan pumppuasema, joka sijaitsee pusikossa vähän kauempana, jota ei varmastikaan ensimmäisenä kukaan kaiva esiin, mutta jonka olemassaolo ja olennainen osa siinä alkuperäisessä käytössä on, tekee siitä niin tärkeää, että se täytyy sisällyttää tähän kohdealueeseen. Ja tätä eheyttä ja autenttisuutta edellytetään omassa kontekstissa, eli siinä ympäristössä, missä ollaan, siinä tilanteessa ja hetkessä, jossa nyt ollaan, niin edellytetään, että nämä ehdot toteutuu. Tässä on Lakeuden ristinkirkko iltavalaistuksessa. No, tässä on tämä meidän 13 kohteen joukko, jossa kaikki kohteet ajoittuu 20-luvulta 70-luvulle kansallisen hyvinvointiyhteiskunnan rakentamiseen. Ja pohdinnoissa olemme tulleet siihen tulokseen, että arkkitehtuurissa on näkyvissä voimakas yhteiskunnallinen parantamisen eetos ja myös idea tasa-arvosta. On haluttu, että kaikki ihmiset luokkaan, asemaan, ikään ja koulutukseen katsomatta saadaan osalliseksi tästä uudesta elämänmuodosta, jonka moderni elämä toi. Ja tässä nyt on tämä kohdejoukko hyvin monenlaisine ominaisuuksineen. Tätä on nyt jaoteltu niin, että on toisaalta nämä tämmöiset yhden perheen huvilat yksilön ja perheen merkityksellisen elämän näyttämöinä. Sitten on toisaalta tämmöiset kansalaisen hyvinvointia ja varhaista hyvinvointiyhteiskuntaa rakentavat Paimion parantola, toisaalta Säynätsalon kunnantalo ja Kolmen ristin kirkko. Ja sitten on tämmöinen niin kuin kehittyneemmän vaiheen yhteisön hyvinvointia tukevat instituutiorakennukset, niin kuin vaikkapa Kansaneläkelaitos, Kulttuuritalo, Finlandia-talo, Seinäjoen hallinto- ja kulttuurikeskus. Ja tässä kartalla myöskin nämä kaikki kohteet ja Seinäjoki pohjoisimpana punaisella pallolla. Tässä on myös tämä sijaintikartta Suomelle, koska täytyy koko ajan muistaa, että keskustellaan tästä aiheesta ja perustellaan sitä maailmanlaajuiselle yleisölle. Tässä on vielä tämmöinen Sikermä arkkitehtilehdessä julkaistuja ensimmäisiä artikkeleita, kuvittaneita kuvia, joiden kautta jo ehkä hahmottuu semmoinen tietty yhtenäisyys tuotannossa. Samoja teemoja on varjoitu. Kaupunkeja tässä ehdotuksen piirissä nyt on 7, ja tässä nyt vasemmalla, oikealla on nyt sitten vielä tämä aikajana, jolle nämä on sijoitettu. Ennen sotia olleet kohteet on punaisella, harmaalla on tuo 50-luvun joukkio, ja sitten on vielä Seinäjoki 60-luvun ainoa edustajana ja Finlandia-talo 70-luvulta. Tässä näkyy myös sodan tuoma tuotannon katkos, vaikka on näinkin harvalukuisesta joukosta kyse. Ja nähtävissä on myöskin Elisa Aallon pitkä ura vielä Alvar Aallon kuoleman jälkeen. Hän on hoitanut toimistoa parikymmentä vuotta itsenäisesti ja toisaalta järjestellyt näitä kohteiden suojeluasioita puutterasti ja väsymättä. No, tässä nyt sitaatin kautta ehkä tätä niin kuin rakennusten merkitystä. Me muovaamme rakennuksiamme ja sitten rakennuksemme muovaavat meitä. Se on ehkä se, mitä tässä näiden arkkitehtuurin arvojen pohdinnan kautta on tai olen ajatellut, että näin siinä käy. Tässä nyt lähdetään liikkeelle vaikka siitä, että Seinäjoki on rakennettu Lakeuden keskelle. Seinäjoki näkyy tässä sinisellä ja tuolla on pieni punainen piste tuossa joen rannassa, jossa tämä hallintokeskus on ja rajautuu itäreunaltaan jokeen. Ja tässä maastossa ja maisemassa kirkontorni on seudullinen maamerkki.
se on sellainen asia, joka meidän täytyy selvittää, että mistä kaikkialta se näkyy ja mitkä on ne pääsuunnat. Ja näitä arkkitehtuurin arvoja on pohdittu leimallista kohteelle on arkkitehtonisten ilmiöiden yhtäaikaisuus ja vastakohtien yhteensovittaminen. Esimerkiksi Seinäjoella tämä on merkittävä kaupunkirakennustaiteellinen aikaansaannos, joka muodostaa toisaalta Lakeudelle aivan oman maisemansa. Täällä ei ole vuoria, mutta täällä on aaltorakennuksia. Ja sitä kautta myös tämän vapaan tilan merkitys tälle kohteelle ehkä hahmottuu. Se on paitsi nämä rakennukset, myös ne tilat rakennusten välissä ja ympärillä. Ja sijainti on Kirkkokadun ja Koulukadun ja Alvar Aallon katujen risteyksessä. Aivan Kappatorin tuntumassa, mutta toisaalta kuitenkin vielä etäällä siitä. Perustamisaikanaanhan tämä Seinäjoen hallintokeskus on ollut hyvin etäällä mistään. Nyt pikkuhiljaa kaupunki on hiipinyt kiinni siihen, mutta edelleenkin on tilanne, että tässä on puistot ja kadut rajaa tämän semmoiselle aika rauhalliselle vyöhykkeelle keskuuteensa. Ja väitämme, että toiminnalla ja arkkitehtuurillaan kaupunkikeskus on tarjonnut seudulle uuden identiteetin. Samalla kuitenkin kirkko- ja seurakuntakeskus, kirjasto, kaupungintalo, virastotalo ja teatteri muodostaa kukin myös oman arkkitehtoonisen kokonaisuutensa. Ja nämä on myös ne tasot, joilla tätä kohdetta täytyy tarkastella, eli meidän täytyy tarkastella kokonaisuutta ja sitten vielä jokaista rakennusta erikseen ja niiden arvoja ja edellytyksiä säilyttää ne. Ja tässä nyt on sitten sijainti myös siinä suhteessa, että puistoalueet ja kohdealueet on merkitty tuolla tuollaisella punaisella sumulla. Hallintokeskus on 4 puiston ympäröimä, Kirkkopuiston, Olavipihan puiston, Lakeuden puiston ja Mannerheimin puiston. Ja myös tämä Apilakirjaston ympäristö on käsitelty tämmöisenä puistomaisena. Aaltokohteet vetoavat tunteisiin ja aisteihin. Ja kyse on tilasarjoista, näkymistä, yksityiskohdista, muodoista, materiaaleista. Toisaalta sitten kuitenkin on myös niin, että arkkitehtuurin laatua mitataan sillä arkkitehtuurin kyvyllä herättää meidän mielikuvitusta. Ja nämä yllätykselliset ja luovat ratkaisut näyttäytyy myös erityisenä suhteena luonteen ja maisemaan, herkkänä mittakaavana. Ja edelleen reitit ja tilasarjat tässä mainittu muutamaankin kertaan. Ja lyhyesti käyn läpi tämän suojelun. Maailmanperintöluettelon nostaminen ei ole minkäänlainen suojelutoimenpide, vaan se asia on täytynyt hoitaa omin voimin. Eli kansallinen lainsäädäntö ja nämä suojelumekanismit, jotka meillä on, niin riittää takaamaan sen. Se täytyy kuitenkin osoittaa, että näiden avulla nimenomaan tämän kohteen erityinen universaali arvo tulee suojelluksi. Ja tätä kautta saadaan se säilymään tuleville sukupolville. Aaltokeskushan on tässä valtakunnallisessa RKI-inventoinnissa tunnistettu. Se on myös suojeltu asemakaavassa ja tämä rakennuslain suojelu kattaa koko Aaltokeskuksen rakennuksineen, ulkotilojen rakennelmineen ja ympäristöineen. Eli siinä mielessä tämä maailmanperintöehdotus ei tuota lisää. Se on rakennussuojelulaki? Se on rakennussuojelulaki. Se on nykyään laki rakennusperinnön suojelusta, mutta aiemmin se on ollut rakennussuojelulaki. Se on rakennuslaki, joka on vuodelta 58 tai yleislaki. Pahoittelen. Hyvä Tommi. Seuraavalla kerralla tämä korjataan heti. No, joka tapauksessa taas toteamme, että Aaltokeskuksen kokonaisuudessa korostuu rakennusten omaleimaiset siluetit ja julkisivumateriaalit. On myös ehkä kyse siitä valosta, joka tulee matalasta sivuvalosta, joka entää tähän julkisivu, esimerkiksi tuon kaupungintalon sinisen kaakelijulkisivuun ja muuttaa sen kullan väriseksi aina tiettyyn vuorokauden aikaan. Mutta pääasia ehkä on se, että tämmöisen maailmanperintökohteen arvot ja identiteetti on se keskeinen pääoma. Ja tätä pääomaa voi hyödyntää eri tavoin, käytön, matkailun, opetuksen, tutkimuksen ja niin edelleen käyttöihin,
Mutta täytyy samalla tiedostaa ja huomioida se, että sen arvon säilyminen täytyy taata. Eli tulevat sukupolvet ja myös nykyiset sukupolvet voi nauttia siitä, mutta toisaalta koko ajan pitää myös katse siinä, että ne toimet, joita tämän arvon hyödyntämiseksi on, niin ei syö itse pääomaa millään tavalla. Samaan aikaan kulttuuriympäristö on kuitenkin muuttuva ja koko käsite kehittyy jatkuvasti. Ja tässä myös identiteetin rakentamissa voidaan todeta, että yhteisöllä on tärkeä tehtävä ja osallisuus nykyään käsitetään niin, että kaikki kiinnostuneet ovat huomioitavissa. Tässä on nyt tämmöinen koristelautainen Seinäjoen seurakunnan kokoelmassa. Eräänlainen identiteetti. Amuletti. Ympäristö on jatkuvassa muutoksessa, mutta se on myös hallittavissa ja kun me tiedetään, mikä kohteessa on arvokasta, niin me pystytään valitsemaan tarvittavat toimet sen mukaan. Tässä on kuitenkin myös tärkeää määrittää se, että mitkä on ne hyväksyttävän muutoksen rajat. Ja se on sellainen asia, jota ei voi tehdä ulkopuolelta, vaan se täytyy keskustella ja käydä läpi kaikkien osallisten kanssa. Ja tämä on tietysti jatkuva prosessi, eli se maailmanperintökohdestatus ei vielä millään tavalla lakkauta tätä prosessia, vaan se jatkuu ja jatkuu, koska aina tulee uusia asioita, jotka taas täytyy käydä läpi. Ja tässä on nyt ehkä esimerkkejä menneistä keskusteluista, jossa on mietitty, että mihin hiippakunta perustetaan tai kuka saa pääkirjaston ja niin edespäin. Siellä on myös todettu, että Seinäjoen kauppala on pelkkä rautatielaitoksen luomus. Vuonna 1955. Siitä on edetty nyt kauas. Ja tässä nyt on tämä hoito- ja käyttösuunnitelma mainittu sellaisena ensimmäisenä asiana, joka täytyy tehdä. Eli ennen kuin maailmanperintökohteeksi voi tulla, meidän täytyy laatia jokaiselle näistä 13 kohteesta uskottava hoidon ja käytön suunnitelma hoitokuntineen päivineen. Ja sen tavoitteena on ennen kaikkea säilyttää maailmanperintökohteen arvo. Se laaditaan yhteistyössä ja siinä huomioidaan tämä paikallinen näkökulma, maankäytön suunnittelu, elinkeinostrategiat, kehittämishankkeet. Eli kaikenlaisia riskejä ennakoidaan, mutta myös todetaan vahvuuksia ja rakennetaan niiden varaan. Tässä on nyt vielä sitaatti Tarja Haloselta vuonna 2001. Joka on todennut, että perintö kaikissa muodoissa on säilytettävä, sitä on kartutettava, se on luovutettava tuleville sukupolville todistuksena inhimillisistä kokemuksista ja pyrkimyksistä. Ja nämähän ovat kertyviä asioita, eli jatkuvasti uudet sukupolvet kerryttävät niitä inhimillisiä kokemuksia ja pyrkimyksiä. Ja tässä on myös mahdollisuus toimia mallina muille valtioneuvoston maailmanperintöstrategian mukaisesti. Tullaan myös siihen, että maailmanperintökohteella on paljon muitakin arvoja. Esimerkiksi löysin mainioita käyttöarvoa ilmaisevia asioita ja myös totesin, että esimerkiksi tangomarkkinat ja herättäjäjuhlat on molemmat nähneet nimenomaan tämän rakennuskannan sellaisena ikonisena, tunnusomaisena Seinäjoen identiteettiä ilmentävinä asioina. Eli herättäjäjuhlathan on ihan kohta ja samoin tangomarkkinat ja mitä ilmeisimmin siis molemmat tapahtuu vielä osittain täällä. Tangomarkkinoiden aloituskulkue lähtee tästä ja herättäjäjuhlat valtaa tämän koko alueen melkein tai ainakin tuon seurakunnan puolikkaan tästä. Eli tämä on niin kuin eheä ja aito paikka, joka kestää käyttöä, kun käyttö sopeutetaan rakennuksiin. Ja maailmanperintönä tämä kävijämäärä, niin kuin Tommi totesi, todennäköisesti kasvaa. Ja nyt on ehkä se hetki, kuten myös kaupunginjohtaja totesi, että kestävän matkailustrategia on hyvin tärkeä työväline. Ja voidaan tehdä muutakin. Eli kaikki nämä toimet, saavutettavuuden parantaminen, esteettömyys, joukkoliikenteen parantaminen, opasteet, viestintä, yhteistyö, koulutus, tapahtumat ja myöskin tämmöinen niin kuin kaupunkilaisia kannustava, mutta myös käyttäjiä, elinkeinoharjoittajia ja päättäjiä yhdistävä järjestäytynyt toiminta on niin kuin tätä hanketta hyödyttävää samalla.
No sitten on tietenkin strategiatyöt, sekä kestävä kehitys että matkailu, mutta huomasin, että ei kaupungin strategioissa myöskään ollut mitään, mikä nyt olisi varsinaisesti ristiriidassa tämän hankkeen kanssa päinvastoin. Kaikkien meidän pitää vähentää energiankulutusta ja päästöjä. Ja sitten on vielä tämmöinen museoviraston näkökulma, että keräämme ja tallennamme tietoa ja kehitämme seurantaa. Eli paitsi tästä maailmanperintökohteesta saadaan, se säilytetään tuleville polville, mutta myös tämä nykyinen elämänmuotomme ansaitsee huomiota kaikissa muodoissaan. Kiitoksia.